Ekaterina Petukhova. Eteenpäin 3,5 volttia taittain myös hänen hyppynsä. Ihan sama siis kuin äsken Duongilla. Parempi hyppy kuin Duongilla, ja Duongkin sai kuitenkin sen Petukhova. Neljäs. Ei saanut sitä 70 pistettä, sai 67,5 pistettä avaushypystään. Nyt hyppää sisäänpäin 3,5 volttia kerjen. Siinä on kerrointa 3,2 ja Petukhovan sarja on vaikea. Siellä ei ole yhtään alle 3 kertoimista hyppyä. 1-3 tasa ja se meni jo avauskierroksella. Loput ovat yli 3 kertoimisia. Mutta nyt ei ollen pisteet jäävät kyllä alhaisiksi. Se on vaikea nyt sanoa, mitä tästä annetaan. 3, 4 vai 5 pistettä, mutta ei varmasti 6. Siitä tuo pistemäärä, lopullinen pistemäärä tulee. Ekaterina Petukhova oli siis alkukilpailun 6. ja hän hyppää täsmälleen saman hypyn kuin Duong äsken, eli 3,3 tässä on sitä kerrointa, eli potentiaalia isoihin pisteisiin löytyy. Keinen, mutta ihan voi sanoa, että ihan tyytyväinen, ja voisin sanoa, että mielestäni tämä on pikkuisen parempi kuin Duongin äskeinen hyppy, eli Petukhovalle voisi odottaa pisteitä enemmän kuin tuo 62, mikä Duongin sieli ei kovin paljon enempää, mutta vähän enemmän. Ino Duong. Ekaterina Petukhova. Häneltä ehkä odotettiin vähän enemmän, mutta sitä samaa tasoa, mitä suurin piirtein tuolla alkukilpailussa. Vähän eri hyppy kuitenkin epäonnistui. Hän nyt ei saanut tuota kakkoshyppyään kuntoon. 3. oli alkukilpailun ongelma, tämä käsinseisonta. Onnistui alkukilpailussa hyvin eteenpäin 2 volttia koko kierteellä. 3,1 on tässä kerrointa. 5, kun tarkkoja ollaan alkukilpailussa. Ja sitten Ekaterina Petukhova. Vasta 10. tässä vaiheessa hyppää kierrehypyn lopuksi taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä 3,2 kerroin. Ei missään järisyttävää.